Se on morjens jengille. Tänään on pientä projektia luvassa. Eli idea on nyt se, että mun olohuoneeseen suunnilleen tohon kohtaan tulee sunen pieni treenialue. Ihan vielä ei kuitenkaan päästä työn touhuun, koska mut puuttuu pari aika oleellista juttua tästä. Ihan ensimmäinen juttu, kun mä haluan löytää, on joku semmonen alusta, joka muistuttaa vähän tekonurmea. Sen lisäksi joku semmonen vähän pehmeämpi alusta sinne alle, koska mä en kuitenkaan halua rikkoa paikkoja täällä. No niin, no niin. Mä rupasin miettimään, että kun luonnonnurmasta feikkiversio on tekonurmi, niin onko tää nyt sit niinku tekotekonurmi? Mä olisin halunnut ihan kunnon tekonurmea, mutta sitä myytiin aika isois määrin. Se olisi pitänyt ostaa vähintään 4 neliömetriä, niin mä olin silleen, että en mä nyt ihan niin paljon tarvii. Niin tää on terassimatto nimellä, mutta se on ainakin vihreä ja vähän semmonen samantyylinen fiilis tässä kuitenkin on, niin tää saa nyt kelvata. Sitten kun mä puhuin, että mä haluaisin sinne alle jotain, niin mä otin kaksi tällaista, jotain tällaista eteismattoa. Tämmöstä sinne alle, niin mä veikkaan, että se on ihan hyvä, koska täällä, tässä mun feikki tekonurmessa on tällainen matsku täällä alla. Ja jos jollain on ollut junnun semmosen jarrusukki, niin tää ei oo ihan yhtä semmoista kumimaista, vaan nää on tämmösiä kovia. Nyt vaan teippailemaan ja hommi. Eikä pitää raivaa vähän tilaa, toi pöytä tossa noin vekee, noin laatikot. Ja tänään kaikki tää säätö ja tää tuleva treeni. Tässä uudella alustalla tulee kaikki tapahtuu Markku Kanervon valvoa silmä alla. Shoutoutti äidille, kiitos tästä kirjasta. Sitten sohvaa vähän siirtää tonne päin. Tästä on muuten jotkut kyselyt, miten tää pysyy tää pallo täällä. Mä voin kertoa tästä semmosen tarina. Mä muutin tänne joskus 2,5 vuotta sit suunnilleen. Ja kun mä tulin tänne ensimmäistä kertaa kaikkien mun kamojen kanssa, niin mä huomasin, että seinässä oli semmonen ruuvi. Ja mä olin joskus vuosi ennen sitä vetänyt tän pallon semmoseen aitaan tuolla kentällä. Siihen oli tullut reikä, se meni puhki. Ja mä ajattelin, että tähän sopii tähän ihan loistavasti. Ja siitä lähtien se on ollut tossa. Sitten yksi toinen ihan mielenkiintoinen juttu. Heittäkää tonne alas kommentteihin. Ja arvatkaa, kenen pelaajan nimmari on tossa. Semmosen vinkin mä voin antaa, että ei ollut ihan huono pelaaja. Sitten ihan pieni reikä tohon. Tällä hetkellähän monilla valitettavasti, tai voisi sanoa varmaan, että kaikilla aika lailla se tilanne, että valitettavasti treenit on tauolla ja treenaaminen ylipäätään vähän vaikeaa ja kaikki saattaa olla vaikeaa, mutta kyllä tästä. Mä oon koittanut ottaa itse tämän sille positiivisen kautta, että ollut vähemmän mitään tekemistä, niin sitten on ollut enemmän aikaa kehitellä kaikkea uutta ja opetella juttuja. Mut niin, tosta pienellä aasinsillalla monella siis se tilanne, että joutunut pakostakin laittamaan nappikset naulaan. Ehkä nää nyt niinku symbolisoi vähän sitä, mutta pidetään kuitenkin mielessä, että jonain päivänä ne nappikset voi ottaa pois sieltä naulasta ja kaikki jatkuu niinku ennen. Nyt päästään oikeastaan vasta itse asiaan, eli siihen teko-teko-teko-nurmen laittamiseen. Ei siinä muuta. Nyt näet mustia mattoa tonne alle. Mun mielestä rupee näyttää hyvältä. Enää tässä vaiheessa tarvii ton vihreän tekonurme tohon päälle ja sit on kaikki valmista. Mä oon ihan todella fiiliksissä, mitä hyvä tästä tuli. En ois olettanut. Mulla on tähän treeniin 4 tavoitetta. Ihan ensimmäisenä saada hyvä hiki pintaa, koska siitä tulee vaan freshi olo sit sen jälkeen. Tokana ottaa vähän touchia palloa, ei nyt mitään häälytöntä, koska olisi ihan kiva, että telkkari on ehjä tämän treenin jälkeen. Kolmantena vähän semmoista lihaskuntotreenit on pallottelun jälkeen. Ja neljäntenä ehkä tärkeimpänä pitää hauskaa nauttia sit treenaamista, koska se on mun mielestä avain siihen, että se koko tekeminen pysyy mielekkäänä ja sitä jaksaa tehdä jatkoskin. Aloitellaan ihan rauhassa. Nyt tulee yksi semmonen pikku haaste, jonka mä nyt koitan itse suorittaa. Tätä voi tehdä ihan miten pienessä tilassa melkein tahansa. Toiselta aloita toiselle 10 kertaa putkeen.
Seuraava haaste, 100 pomppua istualla. Aika pientä pomppua tuli, mutta kyllä mä aika varma, että siinä oli. Piti noin loput ottaa varman päälle oikealla, mä en lähe äksun muna. Nyt on ihan heittämällä kaksi ensimmäistä tavoitetta tehty, eli hikipintaa ja kevyttä pallottelua. Mä en tiedä, oliko sitä lopulta niin kevyttä, mutta hauskaa ainakin oli. Esimerkiksi kaikki tommoset, mitä tehdään istuallaan, niin voin sanoa, että ottaa kyllä vatsoa. Ihan niin kuin olisi hinkannut jotain vatsalihasliikkeet puoli tuntia. Nyt mä haluan tehdä vielä vähän pumppailua ja mä näytän tossa noin pari semmoista pikku niksiä, joita mä nyt oon käyttänyt hyväksi tässä viime viikkojen aikana. Nyt kun ei ole päässyt salille pitkään aikaa, niin hivassa on tullut treenautukaa sen enemmän. Ja on huomannut sen taas kerran, että se on ihan turha tehdä itselleen mitään tekosyitä, että miksei voi treenaa. Mulle ei nyt löydy tällaisia laitteita tai multa puuttuu tällainen juttu. Himas kaikilla varmasti niin paljon kaikkea turhaa krääsää, että kun vähän miettii, että mistä mä voisin saada jotain tehtyä, kun yhdistää kahta asiaa, niin yhtäkkiä sulla onkin jo niin kuin painot täällä kotona. Esimerkiksi tässä mulla on nyt kaksi tällaista juomapakettia ja niistä on vedetty läpi kylpytakin naru. Mä oon käyttänyt näitä kylpytakkien naruja myös hyppynaruna. Mä oon sitonut nää vaan yhteen ja antanut mennä. Vähän hutarampaa meininkiä, pikkusen meinaa heiluu, mut keskittyy, niin hyvin saa tehty. Ja on mulla ollut vaikka mitä muitakin. Itse asiassa sit päästäänkin hei toiseen. Tää on ehkä jopa vielä parempi. Reppu. Reppu auki ja mitä sinne vois laittaa? Varmaan 50, yli 50 vuotta vanha, jostain siis saatu vohvelirauta. Pari kertaa ehkä käyttänyt ihan oikeaan tarkoitukseen joskus aikoinaan, mut sit tulee vähän painoa. Joo, ei ihan vielä tarpeeksi. Juomasetti sinne. Ja jos treenaaminen aiemmin on ollut hauskaa, niin laitan vohvelirauta reppuun. Voin sanoa, että sen jälkeen rupeaa naurattaa ketä tahansa. Tää pois. Parit kengät sinne, niin sit lähtee. Mun salitreenaaminen on yleensä sellaista, että mä oon etukäteen päättänyt, mitä mä tuun siellä tekee. Mä teen esimerkiksi pelkästään rinnan. Siihen nyt saattaa sitä kylkeä tehdä jotkut ojentajat esimerkiksi. Nyt kun on tullut tehty kaikki treenit joko tuolla ulkoliikuntapaikoilla tai sitten vaikka täällä himassa, niin mä oon huomannut, että mulle itselle toimii parhaiten tänä aikana se, että mä teen aika lailla koko kropan, kun mä treenaan. Mitä pystyy tekemään, mitä laitteet mut noin, mut mitä laitteet täällä löydy, mut mitä tarvikkeet mut löytyy, tai jostain tuolta ulkoa löytyy, niin mä teen niillä mahdollisuuksien mukaan mahdollisimman paljon. Treenaamiseen liittyen mä oon itse taas huomannut sen, että minkä takia mä oikeesti sitä teen ja minkä takia mä siitä tykkään. Vaikka mua nyt ei välttämättä tällä hetkellä kiinnostaisi se ajatus, että mä vedän 10 kilsaa jossain tuolla pururadalla, mut sit kuitenkin tietää sen, että miten hyvä fiilis siitä tulee. Kun pääsee sen pari kilsaa kroppa lämpeen, niin se on ihan super hyvä fiilis. Tai sit nostelee vähän jotain painoa jossain, tai pelaa fudistuolla jossain kentällä, niin se olo mikä siitä tulee. Tämmönen jatko oli muuten hyvä. Mä olisin voinut näyttää enemmänkin jotain ihan konkreettisia liikkeitä, joita mä oon tehnyt tai joita mä suosittelisin, mutta mä enemmänkin kannustasin siihen, että kokeilkaa itse, mikä tuntuu hyvältä ja mikä on kiva tehdä. Ja mä painotan nyt sitä, että semmonen kiva tekeminenkin voi olla tosi raskasta. Tai ainakin näin mä ajattelen itse. Mutta tää mun tekonurmi-projekti oli kyllä tosi hauska ja onnistui ihan yllättävän hyvin. Jos tää oli teidän mielestä hyvä video, niin pistäkää peukut pystyyn. Heittäkää tuonne kommentteihin alla, että mitä muita tällaisia vastaavanlaisia projekteja te ehkä haluaisitte nähdä mun tekevä. Tilatkaa kanavasta vielä tilannut ja me nähdään ensi videon parissa. Se on moro. We'll be right back.